Porin kauppatorilla perinteisesti vallitsee tunnelmaa ja sitä on lisännyt Promenade kävelykatuverkoston rakentuminen kauppatorin alueen ympärille. Näin syyskuun 4. päivänä Porin kauppatorilta luostaa vaikkapa nahkiaisia. Ne ovat perinteinen satakuntalainen herkku, rannikko-Suomen herkku. Ja poliisi valvoo järjestystä. Sellainen laulukin muuten on, missä poliisi jakeli nuhteita Porin kauppatorilla. Ja arkkitehtuuriltaan melkoisen funktionaalinen urbaani ympäristö on Porin kauppatori, mutta siellä on tosiaan tunnelmaa ja kesäisiä musiikillisia festareitahan tänne sijoittuu. Ne täyttävät kaupungin ja Suomi-areena. Sehän on jo vakiintunut poliittinen, toivottavasti suomalaista keskustelukulttuuria edistävä osa, jonka vaikutus toivottavasti heijastuu pian käytäviin kunnallisvaaleihin.